Eli tos just ette kattonut mun viimeisimpiä videoita, niin te tiedätte, että mä oon vielä täällä Helsingissä. Ja tosiaan me herättiin niinku 9 ja kello on nyt varmaan joku 8:50. Ja nyt me mennään varmaan haukkoja tai aamupallaa. Mun pikkuveli haluu tosi pahasti mennä ainakin Starbucksiin. Niin katsotaan mitä me tehdään sitten se Starbucksin jälkeen. Käytin sitä Starbucksista, mä otin tää caramel frappuccinon ja sitten mun iska otti, minkä otit? Mango Passion. Mango Passion tämmösen smoothien, niin nyt mä en maista näitä molempia. Ja sitten annan teille tän arvosanan, eli tietenkin maistetaan eka tätä minun omaa pilli auki. Näin, tässä kesti oikeastaan aika tosi vähän aikaa, varmaan kuin 2 minuuttia, niin meidän omat oli jo valmiit. Tää on taivaallista. Ai että, tuo on hyvä. 5/5 tolle minun juomalle tietenkin heti ensimmäiseksi. Oppa, nyt maistetaan tätä mun iska omaa. Oulussa ei oo tämmöstä, niin nyt pitää tähän maistella. It's on just so good. What the heck is so good? Tollekin 5/5, mitä ihmettä. Vähän oikeesti hyviä. Nyt mä jo juot tän kauneuden tästä. Slang, I speak better with signs and subliminal hymnals. Lines that minimal until I paint a cane. Be a ride, me a mind, who can make the claim? When it's minds like Steven to create the game. Be a Tut, Louis, a modest, the mistakes of James. These times got me relying on the king of canes. Cause ain't a hand that can change a thing. Tää just syötiin tuosta, tai juotiin tuosta Starbucksiin. Tultiin nyt tänne Poveriin ja me etsitään täältä uutta tämmöstä selfie-stickiä tähän mun kameraan. Eli jos ja nyt me löyttiin tämmönen. Tämä on joku Camlinkin merkkinen. Tämmönen ihan siisti. Varmaan tämä, koska tää on varmaan ihan semi hyvä. Taipuu paljon helpommin kuin tämä, ja siinä on semmoisia enemmän niinku tripodi-ominaisuuksia, että ei vaan tämmönen selfie-stikki. Niin tuo on hyvä, kyllä me ostetaan se nyt. Nyt me kävelään semmoista kauppaa kohti kuin Vans, sillä me oltiin siellä eilen heli lompakkoja, ja silloin mun pikkuvelillä ei ollut vielä rahaa niinku mukana, niin nyt silloin on rahat mukana, niin me mennään sinne ja ostetaan sille lompakko. Mutta katsotaan, jos me löydetään sitä kauppoista, toi on kyllä aika suuri mesta. Eli nyt me ollaan vaeltu täällä hetki, me ollaan luulla, että ollaan lähellä sitä kauppaa. Joo. Tossahan se näkyy ihan meidän ees. Jes, löydettiin se kauppa. Well, is it cause we all learn that only fame sells? If you're not at all concerned, if we can pay well, you can take a name, just make sure that it's framed well and hang it high. Boom, nyt saatiin vaihdettua tähän uuteen tripodiin. Aika nätti, toivottavasti aika nätti. Tää tuntuu paljon mukavemmalta, paljon paremmalta käsissä. Ja tää niinku taipuu helpommin kuin tuo toinen. Mä en nyt halua vaihella sitä, taitella sitä yhtään. Ja mä en halua vaihtaa tätä nykyistä positiota, koska tää tuntuu todella hyvältä. Ja tässä on tämmöset, että tää pystyy kiristää, niin se nostaa tätä. Ja se samalla voisi niinku lukita tämän jutun tästä, että tää kamera ei pääse liikkumaan. Tää kameran takana on tämmönen toinen tämänlainen vipu. Ja se sitten niinku, jos mä niinku löysinä sitä, niinku näin, niin tää kamera lähtee sitten irti, mutta mä en nyt halua ottaa sitä pois. Mutta onko se aika insane? Jos te jotkut teistä vloggaa, niin voin suositella tätä. Tää näyttää aika hyvältä. En ole vielä niinku käyttänyt tätä, mutta tää tuntuu ainakin nyt niinku ensivaikutelmaa aika kovalta. Eli tosiaan kello on melkein 12 ja 12 meidän pitää luovuttaa tämä niinku, tai tää koodi niinku menee niinku loppuun. Eli me ei päästä tätä ulos tai me ei päästä tätä sisään. Mutta meidän pitää nyt siivota kaikki tämä, tai niinku, ei tarvi niinku varsinaisesti siivota, mutta niinku pakata meidän kamppeet ja lähteä pois täältä. Noin, nyt tulee kaikki pakattu. Valot vielä kiinni. Noin. Nyt on tämmönen surullinen olo, mutta ei sitä tiedä, kyllä sitä tänne voi aina tulla takaisin. Siinä on oikein jo checked out kylttikin. Heppahuone. Moro. Luovutettiin nuo huoneet ja aikaisemmin mehän käytiin tuolla Starbucksilla, niin mä ajattelin, koska täällä Helsingissä on vielä Pizza Hutti ja täällä on Taco Belli, jota ei ole Oulussa. Ja ne on kaikki tommosia amerikkalaisia pikaruokafirmoja, niin mä ajattelin, että tässä videosta tulisi edes jotakin, että jos me käytäis maistamassa vielä Pizza Huttia ja Taco Bellia ja sitten me ollaan maistettu jo Starbucksia, niin siinä olisi niinku 3 niinku pikaravintolaa tai niinku ravintolapaikkaa, jota ei ole Oulussa, niin se saisi niinku hienon tittelinkin, mutta me ollaan nyt varmaan menossa syömään sitten sinne. Oho! Tossa melkein autot veti kolaari. Tuo rekka vähän peruutti liikaa. Joo, mutta kumminkin niin me mennään nyt syömään Taco Bellia. Mikä onni? Siis niinku oikeesti. Rip. Juu, eli tosiaan tuo Pizza Hutissa, niin siellä on joku vesivahinko, ja sinne sanottiin, että aukastaa puolen päivän jälkeen, mutta kello on jo vartin yli 12, joten me ehkä testataan tätä sitten myöhemmin, mutta nyt me mennään tätä Pizza Huttia kohti. This is the number one.
tänne takapelliin. Mä ajattelin tämän videon kannalta, että me otettais tätä buffettiin, koska siinä tulee 4 eri pizzaa sen sijaan, että me otettais niinku 3 eri pizzaa. Että saisi niinku enemmän kokonaiskäsityksen, että minkälaisia pizzoja täällä pizzahatissa on. Joten jes, mennäänpä nytten syömään. Mä hankin nämä mun pizzat, mä otin tässä 3 pizzaa sitä vähän vihanneksi. Niin eka Hawaiian pizza, niin kattokaa mikä paksu tää niinku on. Oota, fokussaa, älä fokussaa mun naamaa, fokussaa tähän pizzaa. Noin, tää on Hawaii pizza, tässä on ihan sairaan juustoa. Niin, ne on tämmösiä paksuja, ei semmosia normaalia pizzaa, ne on vissiin uunipizzoja kai. No tietenkin uunipizzoja, mutta... Herra jostas, tää on hyvä. Eli tosiaan justiinsa käytiin tuossa Pizza Hutissa, se oli ihan sairaan hyvää. Mut lopussa oli vähän tuskallista syödä, koska teki niinku mieli syödä lisää, mut sitten samalla ei jaksanut syödä lisää. En tiedä, onko tässä mitään järkeä, mutta jotkut teistä saattaa ymmärtää tämän fiiliksen. Mut tosiaan nyt me lähdetään tonne Itäkeskukseen, en oo varma oliko se. Mutta me koitetaan niinku vähän niinku saada tietää, että miten niillä metroilla oikein mennään. Kun ei ole koskaan käyty täällä Suomessa, kun Amerikassa ollaan vaan käytetty metroja. Metrossa. Nyt me ollaan tässä GameStopin edessä. Katsotaan, jos täältä löytyy jotain siistiä pelejä. Tälle päivää. Ai että nää on kyllä hyviä. Eli tosiaan justiin tultiin metron kanssa sieltä takasi. Nyt ollaan taas tästä takapellin edustalla. Katsotaanko nyt parempi tuuri. Jes, tää on auki. Jes. Kovat. Eli tässä se on kaikki, mitä me tilattiin. Näitä ei varmaan tarvii maistaa siinä mielessä, koska nää ei oo silleen takoja. Mutta mä veikkaan, että nämäkin tulee olemaan ihan superhyviä. Mutta jos me aloittaa vaikka näistä. Eli tämä on tosiaan, mun pikkuveli minä maistita. Eli nämä on tosiaan viska-annoksesta. Joten, mut ihan sama silti. Noniin, maistetaan vaan. Mä en näe ihan hyviä. No näin, että niin hyviä, mitä mä odotin, että ne oli. En tiedä, ehkä se ei vaan maistunut niin selvästi, tai sitten mä oon vielä täydyn sitä pizzahotista. Eli tämä oli kai minun. Ja nyt testis tämä. Mä voin haukata sitä. Mulla on kana ja mun pikkuvelellä on tuo jauheliha joten. Ai jumpa, tuo on hyvä. Tuo on ihan sairaan hyvä, tuo on ihan sairaan hyvä. Näytätkin varmaan, kun ehkä, mä en ehkä 4-5 itse omasta mielestä. Näytätkö näissä paljon, mutta varmaan 4-5. Joo, 4-5. Niin, on nää vähän sottimia, mutta ei se kyllä makkuu yhtään vaikuta. Tosi hyviä, nam.
Eli tosiaan just tultiin tuo takapellistä. Mä oon oikeesti niinku kuoleman kiepeillä, sillä mä kyllä söin niin paljon kuin mahdollista, että mun mahaa sattuu. Mut tosiaan nyt me ollaan matkalla tänne rautatieasemalle ja meillä lähtee juna vartti yli 6 ja kello on tällä hetkellä varttia vaille 6. Joten meillä on puoli tuntia aikaa kävellä sillä ja mä näen se on täältä, joten me keritään aika ajoissa sillä. Noin nyt. Nyt ovi aukenee. Ihmiset ilmat täällä Helsingin kaupungissa. Nyt on meidän reissu vähän niinku jo loppupuolella. Nyt on vähän surullista, mutta ei kai tälle voi nyt mitään. Miten sain justiinsa editoitua se eka osa tästä niinku Helsingin vlogista ja siitä tuli mun mielestä ihan mahtava. Mut joo, toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Muistakaa tilata ja tykätkää ja muistakaa, että kaikki on tärkeitä ja nähdään seuraavassa videossa. Moro!